Lotta, sä putosit tänään Idols-finaaleista. Mitkä fiilikset sulla on? Vähän sekaavat, mutta positiiviset. Että mä just sanoin tossa, että nyt mä voin todeta, että mä oon tosi iloinen, että mä lähdin tähän kisaan. Että se on, sitä mä nyt mietin. Tänään tuli tuomareet vähän moitteita. Ensimmäisen kerran, niin miltä se tuntui? Vähän kirpas ja ehkä nyt jäi harmittaan se, että tää jäi vikaksi vedoksi, että niin kuin mä kanssa sanoin, niin vitsi, mulla oli pari biisiä, mitkä mä olisin oikeasti halunnut vetää ja näyttää, niin kuin, että mihin mä pystyn ja miten mä niin kuin saan. Mutta toisaalta se meni hyvin tänään. Vaikka mitä ne nyt sanoi, niin mulla oli yleisö mukana ihan varmana. Mä nautin, ne nautti ja en tiedä, mutta mä haluan nähdä kans tämän vedon huomenna, että ehkä oli ihan kritiikkiä. Siis en mä tiedä, nyt mä vaan selitän. Kritiikki on tervetullutta, mä oon halunnut sitä, että sääli, että se jäi vikaksi kerraksi. Tuomarit sanoi, että sä et laulunut sydämestä, niin mikä biisi olisi ollut semmoinen, mikä olisi tullut suoraan sydämestä? No, se mun Brandi Carlisle The Story olisi, mutta lauloin sydämestä. Eikö ne nähnyt, mä joka sana mä leikin yleisön kanssa, mä tulkitsin, että missä, miten ne ei nähnyt, että mä en seissy siinä ja lauloin, että Little Blue People's Lost His Sheep, vaan mä... En mä tiedä, hassu juttu. Pitää nähdä telkkarista huomenna. Sitten kävi pieni sanamoka siellä. Mikä tunne sulla tuli silloin? No, ei tullut paha, koska mä olin odottanut, että tässä mahdollisuus on, että unohdan sanat. Ja oikeasti se on se kokonaisuus, joka on se tärkeä biisissä ja konsertissa ja missä vaan. Että unohtaa sanat tai tulee väärä nuotti tai tulee niin hällä väliä, ihan oikeasti. Että mä unohdan lähes aina jonkun sanan. Mä en stressaannut siitä. Ei se haittaa. Ei se tarkoita, että show päättyy tai että show on pilalla. Se show jatkuu, meni sanat oikein tai ei. Hienosti se kuitenkin meni. Mutta mitä tulevaisuuden suunnitelmia musiikkirintamalla sulla nyt on? No toivon tietysti, että jotain keikkaa tulee. Ja suurin haave, toive, en tiedä, olisi, että saisi soittaa jossain laula ulkofestarilla tai jossain kesäkonsertissa. Mutta saa katsoa, ei tiedä. Minkälaista musiikkia sä tykkäisit esittää? Kyllä poppia, että missä on se ehkä sävähdysrockia. Mutta mä tykkään tosi rauhallisista biiseistä, missä saa oikeasti herkistellä. Mutta sitten kans ne biisit, jotka on enemmän meneviä. Mutta se tärkeää on, että siinä on se sanoma jotenkin. Että mä en tykkää, että laulaa niin kuin ei mistään. Vaan siinä pitää olla se joku juttu, joku sanoma. Niin että menevää, mutta mukavaa musiikkia. Onko tullut vielä itku? Ei ole vielä tullut itku. Se, jos tulee, niin se tulee illalla tai sitten tulee huomenna tai ehkä viikon päästä. Oot saanut paljon fanipostia miehiltä? En kirjemuodossa, en ole saanut paljon. Enkä muutenkaan ole saanut miehiltä oikeastaan paljon. Et enemmän sellaisia tsemppijuttuja niin kuin fanisivulla, mutta ei ole tullut. Entä onko sinua kysytty minkä mallikuviin tai jotain mallijuttuja, kun sä oot kuitenkin äärettömän kaunis? Voi kiitos, ei ole mitään sellaisia tullut. Et ihan tätä Idolsin parissa vaan on tullut tehty, et ei mitään. Olisiko sulla innostusta mallintöihin? No ihan siis mallintöitä ei. Voisin kuvitella mainostavan jotain tuotetta tai jotain, mutta ei. Mua ei kiinnosta niin kuin mallintyöt. Eli musiikki on se pääjuttu sulla? Ehdottomasti. Esiintyminen. Selvä. Hei, kiitos paljon sulle ja tsemppiä. Kiitos paljon. Kiitos.